No niin, kiitos. Joo, mun nimi on Teija Aaltonen ja toimin tosiaan sosiaalityöntekijänä täällä Satakunnan lastensuojelun kehittämisyksikössä. Ja mun aiheeni otsikko on sijaishuoltoa kehittämässä, ohjaamassa ja valvomassa. Mä voin kertoa aluksi hiukan itsestäni. Eli mä oon vanha sijaishuollon työntekijä. Mä oon vuonna 1978 lähtenyt isoon Tiilinummen lastenkotiin harjoittelijaksi ja sitä myötä Pieksämäelle kasvattajaopistoon. Ja sen jälkeen oon toiminut sijaishuollossa lähestulkoon kaikki nämä työvuoteni. Eli mä oon ollut erilaisissa laitoksissa ohjaajana, esimiehenä, kehittäjänä, muuttajana ja ikäluokat, kenen kanssa mä oon työskennellyt, on ihan 0-20 asti. Vähän Satakunnan lastensuojelun kehittämisyksikön historiasta. Satakunnan lastensuojelun kehittämisyksikön juuret juontaa Satakunnan sijaishuoltohankkeeseen, joka on alkanut 2003. Ja sitten se on jatkanut kehittämisyksikköhankkeena 2005-2008. Tuossa ei ole virhettä, koska Marketta Raivion kertoman mukaan oli välillä kaksikin hanketta päällekkäin. Satakunnan lastensuojelun kehittämisyksikkönä toiminta alkoi tammikuun alussa 2009 ja silloin se alkoi kokonaan kuntarahoituksena. Tämä on maakunnallinen yksikkö, osa Satakunnan kuntien palvelurakennetta ja palvelujen kehittämistä. Ja tällä hetkellä Satakunnassa on 17 kuntaa ja nämä kaikki kunnat on mukana. Ja hallinnoiva kunta on Pori. Asukasluku maakunnassa on noin 222 000. Tuossa on 2015 vuodenvaihteen luku, mutta tämän päivän ihan tarkkaa lukua en osaa sanoa. Kehittämisyksikön fyysinen tila on Porin keskustassa, Teljan torilla, Antin kadulla. Ja kuitenkin aika paljon työstämme on sukkulointia koko maakunnan alueella. Tässä on Satakunta tällä hetkellä, Satakunnan kunnat. Tosiaan yhdistymisiä on tapahtunut vuosien varrella ja 17 on tämän hetken luku. Kehittämisyksikön henkilöstö on pieni, mutta pippurinen. Siellä on johtavan sosiaalityöntekijä Marketta Raivion lisäksi kaksi vakituista sosiaalityöntekijää. Psykologi, jonka sijaisena tällä hetkellä on sijaisena sosiaalityöntekijä, ja sitten yksi sosiaaliohjaaja. Kaikki vakituiset sosiaalityöntekijät ovat Pride-valmentajia, ja sosiaaliohjaaja on myös voikukkaohjaaja. Kehittämisyksikön tehtävä on edistää tasavertaisten lastensuojelupalveluiden saamista Satakunnassa asuinkunnasta riippumatta. Ja tarkoittaa myös sitä, että meitä pyydetään työpariksi vaikeissa lastensuojelun asiakastilanteissa. Ja me mennään kuntaan ja ollaan sosiaalityöntekijän apuna. Kehittämisyksikkö kokoaa ja jakaa ajankohtaista tietoa lastensuojelun tilanteesta, käytännöistä ja menetelmistä sekä muodostaa ja ylläpitää kumppanuusverkostoja osana valtakunnallista lastensuojelutyötä. Ja tätä tietoa me jaemme sitten maakuntiin ja erilaisilla
menetelmillä. Ja yhteistyötä tehdään muun muassa näiden toimijoiden kanssa, jotka tässä on mainittu, SAMK, DIAK, Tampereen yliopiston Porin yksikkö, Pesäpuu ry, Perhehoitoliitto ry, Lastensuojelun keskusliitto THL, sijaishuoltoyksikkö Tammi Varsinais-Suomesta, Luotsi Tampereen alueelta ja muut alueelliset sijaishuoltoyksiköt. Ja varmasti jäi joku nyt oleellinen mainitsematta, mutta senpä takia olinkin laittanut muun muassa. Joten kaikki varmasti ovat yhtä arvokkaita. LAPE-työskentely alkoi tosiaan syksyllä 2016 ja meillä oli kunnia olla mukana siellä. Meitä oli kaikki kolme sosiaalityöntekijää, osallistuimme kaikki eri näihin työryhmiin. Marketta yhden työryhmän puheenjohtajan, Johanna yhden työryhmän sihteeri ja minä sitten tässä työryhmässä, joka koski valvontaa. Ja LAPE-työskentelyn jatkeena nyt sitten olemme aktiivisesti osallistuneet Satakunnan Satula-hankkeen eri osa-alueilla. Ja myös toi kilpailutus, joka mainittiin, niin siinäkin kehittämisyksikkö oli myös tässä maakunnallisessa kilpailutuksessa mukana työryhmässä. No, sitten olen vähän laittanut tätä valvontaa ajatellen, että mitä meidän työhön muun muassa kuuluu. Ja siinä nyt perhehoidon osalta tuli ensimmäisenä mieleen tämä pitkäaikaisten ja lyhytaikaisten perhehoitajien rekrytointi ja Pride-valmentaminen, mitä me Satakunnassa vahvasti tehdään. Meillä on 2-3 Pride-valmennusryhmää vuosittain. Ja myös me valmennamme läheissijaisvanhemmat ja usein kunnista sosiaalityöntekijät pyytävät meitä mukaan läheisverkoston kartoitukseen ja sitä kautta läheissijaisvanhemmat ohjautuvat helposti meidän valmennukseen jo lähes tuttuina. Ja meidän läheissijaisvanhempi Pride-valmennukset ovat niissä samoissa ryhmissä mahdollisten tulevien sijaisvanhempien kanssa, ainakin vielä tällä hetkellä. Satakunnan kaikki perhehoidon sijoituspyynnöt tulevat kehittämisyksikköön ja perheet valitaan ja sijoitusprosessi tehdään yhteistyössä kunnan vastuusosiaalityöntekijän kanssa. Ja me järjestämme erilaisia vertaisryhmiä perhehoitajille, lastensuojelun työntekijöille ja lastensuojelun asiakkaille. Ja perhehoitoa ajatellen, niin meillä on tiedot kaikista niistä perhehoitajista, jotka kehittämisyksikkö on valmentanut ja valmentaa. Ja lisäksi tiedot niistä Satakunnan alueella toimivista perhehoitajista, joille meidän kautta on mennyt sijoitettu lapsi, vaikka Pride olisi käyty jossain muualla. Tämä tuttuus on myös helpottava asia siinä suhteessa, että jos tulee joku vaativa tilanne, jotain ongelmaa, niin
sekä sosiaalityöntekijän tai perhehoitajan on helpompi ottaa yhteys kehittämisyksikköön tuttuihin työntekijöihin, ja meiltä on saanut ja saa apua sellaisiin tilanteisiin. Tulemme samaan pöytään keskustelemaan ja selvittämään tilannetta. No sitten oikeastaan perhehoidon valvonnan kannalta meillä ei ole oikeastaan sen enempää roolia. Rooli kaatuu ennen kaikkea kuntien vastuu sosiaalityöntekijöiden ja päälle perhehoidon valvonnan suhteen. No, lastensuojelulaitokset Satakunnassa onkin sitten ihan eri juttu. Laitosyhteistyö on pitkän perinteen saattelemaa. Ja lastensuojelulaitosten kohdalla tapana on, että kaksi kertaa vuodessa kootaan kaikki Satakunnan laitoksille yhteinen tapahtuma, päivä. Ja se tarkoittaa sitä, että joku laitos Satakunnasta kutsuu vuorotellen kaikki muut laitokset talonsa, ja kehittämisyksiköstä tulee yleensä sitten se asiapitoinen ohjelma. Ja toinen tapaaminen vuodessa on perinteisesti ollut laivaristeily, ja sinne on kutsuttu myös Varsinais-Suomen yhteistyökumppanit ja laitokset. Ja nämä on ollut nämä laitostapaamisten osallistujamäärät hyviä, ja mun mielestäni se kertoo oikeastaan aika paljon siitä, että laitokset kuitenkin kokevat tärkeänä vertaistapaamiset, ja he kokevat ehkä tärkeänä myös sen, että saavat sitä asiatietoa, mikä milläkin hetkellä on valtakunnassa menossa. Ja ohjaus- ja valvontakäyntejä kehittämisyksikkö tekee yhdessä sijaintikunnan ja tarvittaessa sijoittajakunnan kanssa. Ja me olemme kokeilleet yhteistyötä myös Luotsin kanssa, että me ollaan muutama valvontakäynti tehty ihan yhdessä. Kehittämisyksikössä on aktiivisesti toimiva kokemusasiantuntijaryhmä Satanuoret, joiden toiminnan ylläpito ja kehittäminen on kehittämisyksikön työntekijöiden vahva tahto, ja sitä tehdään aktiivisesti. Kokemusasiantuntijaryhmä kokoontuu kolmen viikon välein. Meinasin sanoa kerran kuukaudessa, mutta sitten tuntui, että se oli vähän liian pitkä aika. Eli sen verran vielä tästä taustasta, että 2003 on ollut 10-11 yksityistä laitoshoidon palveluntuottajaa Satakunnassa, ja pari vuotta myöhemmin niitä on ollut jo 21. Eli silloin 2000-luvun alkupuolella yksityistäminen nousi voimakkaasti. Ja samalla silloin on noussut huoli laadun valvonnasta,
Ja silloin on päädytty työryhmän asettamiseksi yhteisten selkeiden tarkastuskriteerien saamiseksi. Ja sinne on pyydetty jäseniä laitoksista, kunnista ja kehittämisyksikköhankkeesta. Ja taustatuki on tullut silloiselta läänin tarkastajalta. Ja ensimmäinen laitostarkastuskäynti Satakunnassa tältä pohjalta on tehty kesäkuussa 2006. Ja Satakunnan lastensuojelun kehittämisyksikön tehtäviin on velvoitettu ohjaus- ja valvontakäyntien toteuttaminen yhdessä kunnallisten vastuuvalvojien kanssa. Eli tämä on tosi pitkä perinne jo. Tämän hetken tilanne 2018 on se, että Satakunnassa on 16 yksityistä laitospalvelutuottajaa ja lisäksi Raumalla on Rauman perhetukikeskus kunnallisena ja sitten Porissa on omat laitokset. Laitosyksiköitä on 29 yksityistä. Luvanvaraisia perhekoteja on 2 aktiivisesti toiminnassa olevaa, 1 on lopettamassa toimintaansa. Eli luvanvaraisia perhekoteja meillä on todella vähän verrattuna esimerkiksi Varsinais-Suomeen, jossa niitä lukumääräisesti on useampia. Ja jo tämän kevään aikana 2 tuottajan yhteensä 3 uutta yksikköä on aloittanut toimintansa. Eli kentällä tapahtuu muutoksia koko ajan. Se, mikä meillä on ehkä pienoinen haitta, hidaste, on se, että AVI, eli aluehallintovirastosta, ei tule Satakunnan lastensuojelun kehittämisyksikköön sen paremmin kuin Varsinais-Suomen sijaishuoltoyksikkö Tammeen tietoja esimerkiksi siitä, onko joku laitos valvonnassa vai ei, vaan nämä tiedot menevät kuntiin. Ja kokemus on osoittanut sen, että kunnista tämä tieto ei välttämättä löydä oikeaa osoitetta, ja näitä on tullut esiin, että esimerkiksi tarkastuskertomukset ovat jossain muualla kuin sen työntekijän hallussa, joka niitä pitäisi tutkia. No, kuitenkin AVIn kanssa tehdään hyvää yhteistyötä, ja meillä on jo pitkään ollut myös perinteenä se, että 2 kertaa vuodessa käymme aluehallintovirastossa, ja siellä on sekä Varsinais-Suomen sijaishuoltoyksikkö Tammen työntekijät, kehittämisyksikön työntekijät ja edustus myös Turun ulkopuolisista sijoitusyksiköistä. Okay. No, se mitä meillä on tullut esiin, niin on myös tämä sama tilanne, mikä tuli siellä syksyllä, että valvonta on monikirjavaa, on päällekkäisyyksiä, on lomakeviidakkoa, on eri kilpailutusten vaatimuksia. Meillä ei ole kokonaistietoa valtakunnassa toimivista laitoksista ja niiden sisällöistä. Meille tulee esiin sitä, että tiedot on puutteellisia laitostoiminnasta tai siellä on selkeitä laiminlyöntejä, on sääntöjen viidakkoa ja niin edelleen.
Joten vahvan ohjauksen ja valvonnan lisäksi meillä on kaikilla yhteinen ymmärrys siitä, että valvontaa tarvitaan ja sitä tekevillä valtakunnalliset yhtenäiset ohjeet ja ymmärrys. Se olisi toivottavaa. Ja maakuntaan siirryttäessä on otettava huomioon se, että valvonta vie aikaa niiltä, jotka tätä työtä tekee. Ja tiedon jakaminen ja sen hyödyntäminen on tärkeää myös yli maakuntarajojen. Ja tämä valtakunnallinen rekisteri mahdollistaisi sen aika snäppärästi. Lisäksi se, että kuka sitä valvontaa tekee, niin että heilläkin olisi sitten myös se yhteneväisyys ja tieto siitä, että mihin kiinnittää huomiota ja mitä kuuluu valvoa ja millä tyylillä valvotaan, niin se on ehdoton edellytys. Meillä on esimerkiksi Porin ytäalueella on 18 yksikköä, jota valvotaan, ja meillä on toisaalta kuntia, joissa on yksi ainoa yksikkö. Satanuoret ovat olleet mukana valmistelemassa kokemustiedon keräämistä, ja he ovat innolla mukana siinä, että me saataisiin myös näiden lasten ja nuorten ääni kuuluviin laitoksissa. Ja nyt tämän viimeisen parin vuoden aikana on yritetty kiinnittää huomioon siihen, että saataisiin sitä tietoa sinne laitoksiin, että me ollaan kiinnostuneita myös näistä asukkaista tai heidän kokemuksistaan. Ja että se tulee lisääntymään. Me olemme kiinnittäneet huomiota omaohjaukseen, omavalvontasuunnitelmiin ja pyytäneet lisäämään sinne yhteystietoja sekä henkilökunnan ilmoitusvelvollisuudesta pykälä 48 sosiaalihuoltolain mukaisesti. Me ollaan pyydetty laittamaan sinne sosiaaliasiamiehen yhteystiedot, jos niitä ei ole. Yleensä ne on aika hyvin ollut. Sitten me ollaan pyydetty lisäämään aluehallintoviraston ylitarkastajan yhteystiedot ja eduskunnan oikeusasiamiehen yhteystiedot. Ja olemme kiinnittäneet huomiota siihen, että oma valvontasuunnitelma on kaikkien saatavilla. Sitten se prosessi, mitä me tehdään siinä, että tavallinen suunnitelmallinen valvontakäynti tulee toteutumaan, niin siinä on ennakkoon tehtävää työtä, lomakkeiden postittamista ja pyydetään täältä laitoksesta, että he esitäyttävät lomakkeen ja lähettävät sosiaalityöntekijöiden yhteystiedot, ja me pyydämme sosiaalityöntekijöiltä heidän kokemuksensa. Joskus joudutaan pyytämään 2-3 kertaan, ja siltikään emme saa, mutta useimmiten ainakin joku vastaa, ja juuri mietin sitä, että yhtään laitostarkastuskäyntiä ei ole tarvinnut tehdä sillä tavalla, että ei olisi kukaan sosiaalityöntekijä antanut mitään palautetta. Nyt me olemme vuosittain tehneet noin 12-15 tarkastuskäyntiä ja sitä tietysti pitäisi tehdä enemmän. Mutta me olemme herkällä korvalla kuulemassa kokemuksia ja jakamassa omia kokemuksiamme, ja meillä on se vahva ohjauksen tahtotila, että valvonta ei ole pelkästään valvontaa ja virheiden etsimistä, vaan valvonnassa olisi myös se vahva ohjauksellinen puoli.
Ja me olemme innolla mukana uudistamassa sekä meidän nuorten kanssa että omalta osaltamme tätä valvonnan mallia kohti lapsikeskeistä ja lapsen oikeusperustaista toimintatapaa. Kiitos. Suur kiitos